Kai ja Riitta. Hei, kerrassa on upeaa, että te olette kaikki nyt täällä tänään. On hienoa, että tämä rohkea joukko uskoo tulevaisuuteen ja muutokseen. Toivon, että me lähtiessämme täältä viemme mukanamme voimaa. Sillä ilman uskoa meillä ei voisi olla elämää. Me olemme kaikki tulleet tänne tänään, koska koemme tyytymättömyyttä, vahvaa tyytymättömyyttä hallituksemme toimien johdosta. Hyvät läsnäolijat, YK:n ihmisoikeusjulistuksen mukaan jokaisella meistä on oikeus työhön ja toimeentuloon. Tästä oikeudesta huolimatta Suomessa on miljoona ihmistä, jotka tarvitsevat yhteiskunnan apua. He seisovat leipäjonoissa häveten olemassaoloaan. Köyhyys on masentavaa. Usein sitä myös hävätään, vaikka syy ei olisikaan itsessä. Asiantuntijat ovat varoittaneet päättäjiä useasti köyhyydestä, joka jatkuu sukupolvesta toiseen. Heidän on vaikea myöntää julkisesti, että syrjäytyminen periytyy. Työttömyys on tänä päivänä erittäin merkittävä köyhyyden ja pahoinvoinnin aiheuttaja. Samoin ovat työehtojen heikennykset, nollasopimukset, kikyilyt, työkokeilut. Nämä kaikki ovat johtaneet työväestön hyväksikäyttöön ja kansamme ahdinkoon. Palkan ja elinkustannusten ero on suurentunut viimeisten 5 vuoden aikana. Nyt voimme puhua jo rotkosta. Hallituksen ja ammattiyhdistysliikkeen johdon tulopoliittinen yhteistyö Elinkeinoelämän keskusliiton kanssa ovat palvelleet vain ja ainoastaan pääomapiirejä. Ihmisiä nöyryytetään työttömyydellä, pätkätöillä, vuokratyöllä. Samalla nämä yhtiöt repivät omistajilleen yhä suurempia osinkoja. Samaan aikaan, kun omistajat vievät yhtiöiden tuotannon halpamaihin, maihin, joissa on heikko lainsäädäntö ja olematon sosiaaliturva eikä työehtosopimusongelmia. Omistajat haluavat näin maksimoida voitot, eikä hallituksemme edes yritä suitsia näitä veropakolaisia. Ammattiyhdistysliikkeen kannalta monet näistä maista ovat erittäin haasteellisia, koska AY-liikkeen osallistumista yhteiskunnallisiin muutosprosesseihin rajoitetaan yleisesti tai ne on estetty kokonaan. Tämä, jos mikä, on kultakaivos kapitalistille. Rikkaat siis rikastuvat ryöstämällä heikkojen oikeuksia elämään niin Suomessa kuin maapallolla yleisestikin. Toivonkin ammattiosastojen entistä enemmän aktivoituvan toimintaan osallistuvan politiikkaan. Vielä haluan muistuttaa teitä siitä, että kun muu Eurooppa pohtii, miten aggressiivisen verosuunnittelun ja veronkierto saataisiin kuriin, niin Suomen hallitus haluaakin tehdä heidän elämästään helpompaa. Eduskunnan talousvaliokunta hyväksyi hallintarekisterilain täsmälleen samanlaisena, kun se on jo 2 kertaa hylätty. Kaikki porsaanreijät jäivät lakiin. Tuttuja ovat myös heidän perustelunsa. EU vaatii meiltä tätä. Toverit, EU ei vaadi sitä meiltä. Oletteko huomanneet, tai tietysti olette huomanneet, että harmaasta taloudesta tai veroparatiiseista hallitus ei ole maininnut sanallakaan. Se ei ole vaikuttanut heidän yöuniinsakaan. Vaikka juuri tuo epäisänmaallisuus aiheuttaa tutkijoiden mukaan miljardien verotappiot. Puheet siitä, että vastakkainasettelun aika on ohi ja että rikkaiden rikastuminen kohtuu kaikkien meidän yhteiseksi hyväksi, ovat vailla katetta. Yhteiskuntamme arvostus riippuu siis lompakon paksuudesta ja pankkitilin saldosta. Leipäjonojen Suomi ei ole hyvinvointivaltio. Työn ja pääoman ristiriita syvenee ja vaikuttaa laajemmin.
ihmiset tekevät töitä lähes orjuuden kaltaisissa olosuhteissa. Kyseessä ei ole luonnonlaki, vaan hallituspolitiikka. Onko siis hallituksemme ansainnut meidät? Ei. Selvääkin selvempää on, että emme enää voi luottaa hallitukseen. Kiitos.